sunnuntai- tai BJJ-klubin tekniikoita, mitä ollaan käyty läpi, niin suora käsiotto kaardista, eli kaverilla on perusposturat. Ja kun lähtee menee ylös, niin otan kynnäpäiden takaa kiinni ja levitän, ja samaan aikaan jaloilla vedän kaverin tänne ylös. Kun se lähtee tulee ylös, niin nykäsen molemmilla käsillä kaverin tänne vinoon. Samalla siirrän oma kroppani alta vähän pois, jotta mä saan käden kokonaan toiselle puolelle. Nappaan lavan takaa kiinni, jolloin tämä käsi jää jumiin tänne. Tämä jalka lantiolle, tuon tämän toisen jalan tänne mahdollisimman ylös ja suljen niin pitkälle, vähän triangelityyppisesti tuosta olkapään yli, kun mä saan. Tuu ehkä vähän korjaamaan tälleen näin. Nyt se on aika hyvin tuolla. Ja eka käsiukko lähtee suoraan jo tästä. Ja jos kaveri lähtee stäkkäämään, mä laitan käden tuohon eteen, nostan tämän jalan tänne ja ajan kaverin pään tonne maahan ja käännyn itse tälle kyljelle, peukalo ylös ja kiristän sen tuohon. Kaveri avaa gardin, vaikka hyppäämällä tulee ylös saman tien. Mä otan kantapäistä kiinni, pudotan lantioni alas ja nostan sen jälkeen lantiolla, painan vedän käsistä tuohon suuntaan. Tärkeintä on pitää näistä kantapäistä kiinni, ettei kari pääse tuolta ylös. Ja itse nousen tälle toiselle kyynärpäälle. Lähden kääntymään kokonaan ja työnnän peruutan tänne, ettei kaveri pääse ylös. Tuun niin ylös, että mä tuun periaatteessa tämmöiseen tekniseen ylösnousuun kaverin sijaan. Sitten tästä voi joku hakea tavallisen maan. Tai sitten hakea selän tai jotain muuta vastaan. Nyt voi suoraan.